Hei, mä oon Siru Ärling ja mä oon 22-vuotias, asun Äänekoskella. Tänään mä kerron teille vähän mun koulutuksesta ja mun työelämästä. Aloitetaan ihan sieltä peruskoulusta, eli kävin ihan normaalisti peruskoulun ja peruskoulun ohella kävin töissä. Kun peruskoulu päättyi, mä lähdin lukioon. Asuin silloin Hangossa, jossa ei ollut kuin lukio, joten lähdin suorintatietä lukioon. Opiskelin siellä 2 vuotta, kunnes muutin toiselle paikkakunnalle ja jätin lukion kesken. Lukio ei koskaan ollut mun juttu, se ei tuntunut mun jutulta. Mä vaan menin sinne, kun ei ollut oikeastaan muuta mahdollisuutta. Et seuraava ammattikoulu oli noin 80 kilometrin päässä, joten se olisi ollut turhan pitkä matka ja vaikeeta. Ja kumminkin, kun muutin toiselle paikkakunnalle, mulla oli mahdollisuus käydä ammattikouluun. Ja ammattikoulussa mä lähdin suoraan kasvatus- ja ohjausalalle, koska lasten ja nuorten kanssa toimiminen oli mulle ominaista ja tiesin, että aina haluan sitä tehdä. Ja 8-luokalla päätin, että haluan sosionomiksikin opiskella, joten tämä oli kaikki vaan valmisti mua siihen sosionomin tutkintoon ja niihin työtehtäviin. Joten mä päätin, että mä vaan meen ihan sama, että jääkö lukio kesken vai ei. Et vuodesta jäi kiinni, mutta mä en viihtynyt siellä ja se ei ollut mun juttu. Joten suoritetietä lähdin ammattikouluun ja se ei ollut helppo koulu sinänsä. Ja mä ensimmäisen tutkinnon osan opiskelin lastenohjaajapuolella, koska se oli jatkuvassa haussa ja pääsin sillä sisään. Ja mua ei oikeasti kiinnostanut sekään. Ja mä vähän etsin sitä omaa polkua ja sitä mun omaa mieliä ja omaa semmoista juttua mä lähdin etsimään. Ja kuulin sitten opinto-ohjaajalta, että kasvatus- ja ohjausalalla voi vaihtaa ensimmäisen tutkinnon osan jälkeen toiselle puolelle, joten mä lähdin sitten nuoriso- ja yhteisöohjaajaksi ja se tuntui heti mun jutulta ja mun ympärillä oli paljon semmoisia tukevia aikuisia ja tukevia opettajia, jotka auttoi mua niissä haasteissa, näyttösuunnitelmissa ja muissa. Ja mä pikkuhiljaa sain onnistumisen kokemuksia siinä, mitä mä tein. Ja mä huomasin itsekin työharjoittelujen myötä ja opiskelun myötä, että hei, mä oon oikeasti hyvä tässä, mitä mä teen. Ja se tuntui yhä enemmän vaan, että tää on mun vahvuus ja tää on mun juttu, että tämä haluan tehdä enemmänkin. Ja lähdin sitten yhdistystoimintaa työharjoitteluihin ja kokeilin vammaistyötäkin siinä välissä ja olinkin sitten oppisopimuksella loppuun. Kävin ton koulun autismin kirjoon kuuluvien ja kehitysvammaisten semmoisessa yksikössä. Ja sen jälkeen kun mun tutkinto oli valmis, eli valmistuin nuoriso- ja yhteisöohjaajaksi, niin mä jäin vielä siihen samaan paikkaan töihin. Eli tämä kartutti minussa vielä enemmän sitä kokemusta ja sitä varmuutta siihen omaan tekemiseen. Ja siinä se sitten oli, että valmistuin viime jouluna ja hainkin suoraan sitten sosionomiksi. En päässyt vielä, mutta en ole luovuttanut senkään suhteen. Ja työelämässä on ollut aika paljon pieniä pätkiä milloin missäkin. Ja sanotaanko näin, että nyt teen semmoista oman alan hommaa. Eli olen hankkeessa, Koskelan Settlementin hankkeessa töissä. Ja tää on semmoista kerhotoimintaa romaninuorille. Eli me 2 kertaa viikossa käydään täällä kerholla ja hoidetaan kaiken maailman asioita. Et oli sitten kyse siitä, että haluaako nuori kouluun vai haluaako hän töihin vai mikä se hänen tarve onkaan, niin me selvitetään ja minä ohjaan ja autan ja tuen. Mutta tällä hetkellä koen, että olen onnistunut ja olen oikeasti teen semmoista työtä, mistä nautin ja mikä on ihan mun juttu. Ja rohkaisenkin kaikkia tavoittelemaan sitä omaa unelmaa ja etsimään sitä omaa unelmaa ja menemään täysillä sitä kohti tuntumilta tuntuja. Tuli eteen mitä tuli. Et eteenpäin vaan. Ei mulla muuta.